Rakennuttaja, suunnittelija, urakoitsija, jälleenmyyjä. Seuraa lattia tietoisku. Tänä päivänä kaiken pitäisi olla halpaa, kestävää, liimatonta, helposti asennettavaa, ekologista, 100% kierrätettävää. Onko tällaista? On. Mä en puhu vinylilankusta nyt, vaan Taralei Libertex. Kovan käytön julkitilamatto, mikä asennetaan ilman liimaa. Näyttää ihan samalta kuin vinylilankkukin, koska se näkyvä pinta on sitä samaa. No miksi tää on parempi? No otetaan vaikka päiväkoti, koulu, senioritalo. Tää on hiljaisempi, sekä ylös että alas. Tää on mukavampi jalan alla, lämmin, turvallisempi, jos vaikka ne skidit menee nurin. Tää on vesitiivis. Tässä on Gerflorin patentoima vahva runko. Tää voi vetää useille valmistelemattomille pinnoille, kuten esimerkiksi keräämiselle laatoille, ilman niiden laattasaumojen tasausta. Paljon nopeampi asentaa. Rakennuttaja, työn hinta on merkittävästi pienempi. Kestää rullaavia kuormia, ei vedä pussille, vaikka vetäisi pumppukarulla yli. No, miten se ekologisuus? Arvatkaas, mistä tää on tehty. Tuon tuotteen polyesterihuopa. 95% kierrätetyistä muovipulloista. Asenna Libertex ja vapautat maailmaa muovista.